Urheilussa mä tykkään siitä, että mä pystyn asettamaan itselle tavoitteita ja näkee, kuinka mä kehityn. Ja totta kai mä myös haluan menestyä. Mä nautin myös sellaista pelin tuomasta jännityksestä. Mun motivaatio ja halu huipulle on niin kova. Siksi mä oon täällä jäähallilla joka päivä ja teen mun parhaani. On hienoa olla mukana luistelijan oppimisprosessissa ja minulle on myös merkityksellistä se, että voin auttaa urheilijaa pääsemään tavoitteisiinsa ja toteuttamaan unelmaansa. Mä valmennan, koska tennis on edelleen mun suuri intohimo. Olen itse saanut todella paljon tenniksestä ja nyt on sellainen olo, että on mun vuoro antaa takaisin. Nyt mä oon päässyt sille tasolle, että ne kaikki mun idolit, ketä mä oon pikkupoikana kattonut telkkarista, pääsen pelaamaan niitä vastaan isoilla kentillä ja pääsen treenaamaan niiden kanssa. Se tuntuu ihan supersiistiltä ja jännittävältä ja en voi kuin innolla odottaa tulevaa. Urheilu ottaa multa tosi paljon, mutta se antaa mulle vielä tosi paljon enemmän. Valmennus tuntuu mulle tällä hetkellä elämäntavalta ja se on mun intohimo. Syy, miksi mä pelaan koripalloa, on se yhteisöllisyys. Mä arvostan sitä, että me voidaan hyvällä joukkuetekemisellä voittaa nippuyksilöitä, jotka on ehkä taidollisesti parempia kuin me. Se fiilis, kun joukkue pelaa hyvänä harmoniaa ja kaikki onnistuu, se on aivan korvaamaton ja sitä ei saa mistään muualta. Urheilun kautta mä oon kasvanut sekä urheilijana että ihmisenä ja päässyt selvittämään omia rajoja ja rikkomaan niitä. Valmentajana ja urheilijan isänä urheilu merkitsee mulle seikkailua, se on haltioitumista. Välillä mennään pettymyksestä toiseen. Ja sitten taas tulee semmoinen onnistuminen, jossa kilpailuissa, kun urheilijan kanssa kohdataan, halataan, se tunne on sellainen, että se haihduttaa sen kaiken pettymyksen ja siitä on taas hieno jatkaa eteenpäin.